mummo, voidaanko ostaa vielä karkkia? Eiköhän me olla herkuteltu nyt ihan tarpeeksi viikonloppuna sitten. Moro Kasper! Kukas tuo on? Kasper on kanta-asiakas tossa meidän karkkikaupassa, se käy meillä joka päivä. Niin, no aina välillä tosiaan. Juu, eikö ookki kaunis päivä? Niin, onkin muuten kaunis päivä. Lähetäänkö nyt kotiin? Katoksä Harry Potteria? Joo, äiti, osaisinkohan mä taikoo? No laitapa se puhelin pois ja kokeile. Äiti, kato! Oho, sä löysit meidän vanhat verhot. Et sä voi nähdä, kun tää on näkymättömyysviittaa. No katos, niinpä onkin. Vimpelä sim! Kasper, se on simsalabim. Tää on eri loitsu. Hyi, onks sulla joku linnun höyhen siinä? Mä löysin sen tuolta puistosta. Siinä voi olla vaikka mitä pöpöjä. Kato, se leijuu! Sulta fyi saamari! Äiti, saaks mä pelata sun työkoneella? Nyt ei pelata, Kasper. Ei ois pitänyt kysyä. Tässä on sulle värikynät. Sä voisit värittää äitille jotain. Äiti, kato kuinka hienosti mä väritin. Ei herranjestas. Eiks ookin hieno? Maali ois kyllä tarttunut paremmin. No on hieno, mutta piirrätkö ensi kerralla paperille? Järjestetään nimen huuto. Onko Pekka paikalla? Täällä. Sitten, onko Kasper paikalla? Anteeksi, kun olen myöhässä. Minkä ihmeen takia sä oot käärinyt itsesi onkin folioon? Mä oon astronautti. Sähän sanoit, että meillä on nykyään pesäpalloa kerran kuussa. Ei hyvää päivää. Paketti hiivaa. Sokeria kuutisen kiloa. Siitä kenttäjälle paljon iloa. Kasper, mitä täällä kattilassa on? Se on simaa, jota mä tein viime viikolla. Oho, mä en tiennytkään, että sä osaat tehdä simaa. Joo, se on Seppo Taalasmaan reseptillä. Haluut se koe maistaa? No maistetaan nyt sitten. Tää on aika kirkasta. Aika tujua. Hyvää äitien päivää. Voi kiitos, Kasper. Miltä kuulostais aamupala sängyssä? No kuulostaa aika herttaselta. No hyvä. Mä ottaisin pekonia, kananmunaa ja yhden croissantin, kiitos. Just joo. Mitäs sä oikein toivoisit äitien päivältä? Ihan vaan kuule semmoista huolenpitoa ja mukavuutta. Okei, mä hankin sulle paikan tosta meidän läheisestä hoitokodista. Mitä? En mä nyt herran josta semmoista tarkoittanut.